saatana. Since when are you concerned about making noise? No just noita vitun ärsyttäviä, ihan tyhmiä kuolemia. Ihan sen takia, koska aivot ei vaan vittu toimi. Oi saatan. Nice. All right, let's just sneak through here. Eikä sit pysty sneakkaa. Se on niinku... Siitä on kohta. Se on tyhmä, et sä edes valittaa asiasta. Kun ei siitä vittu voi oo mahdollista päästä edes. Se magasiini on otettu tästä. Noin. Are you deaf or what? I said quiet. They teach you that in the army? I'm gonna get you soon. Is that the fucking best? Warren, the elephant! These guys are like fucking cockroaches. Come on, Mr. Big. I won't want to get on your bad side. You're fucking dead! Wait, oh, wait, wait, wait. You ain't so tough. Let's go, Vito. Se pitussa niitä on tuolla. I amaze myself. Oi saatana, en oo jäämäs tohon. No niin, missä niitä on vielä lisää? Tuolla. All right, that was the last of them. See? Ain't so bad so far, right? Yeah, but what if somebody recognizes us and Carlo hears about it? That's why we ain't leaving no witnesses. There's probably more of them down here. Get ready. Tossa on enemmän panoksia. Tää vaikeus tässä tää on osittain tosi ärsyttävä, mutta... Mä kyllä rushin aivan liian nopeasti näet nyt taas. Täytyy vähän rajoittaa. You're dead, you slanty-eyed fuck! What is it that you want? What the fuck do you think we want? We want to know why you had our friend killed. We also want the money you took from him. I had no choice. Your friend was a government informer. What the fuck are you talking about? A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal. That's a fucking lie! Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat? Yes. But not anymore. That's bullshit. Makes no sense. And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right? You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory? That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from the very beginning. Yeah. Well, all your problems are just about over, pal. So where's our money? It's not here anymore. What? Where the hell is it then? I cannot tell you. If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room. If I told you, I'd be dead anyway. Fine, your choice. Are you crazy? What you want to do? Let him go or something? We could have gotten more out of him. Fuck that. He wouldn't have said nothing. These bastards are tough.
Let's just get the hell out of here before the cops come. Get the hell out of Chinatown, vittu. Lähetään helvettiin täältä. Looks like this place won't be opening up for a while. If we had the time, I'd burn it to the damn ground. Ah, tää ovi auki. Vito, come here. Oh, fuck! Ah, fuck this! Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car, quick! This guy's a maniac. We gotta take him down! Copy that. Lähetään tällä. Officer down! Officer down! Shoot this asshole! Ei vittu se... Roger that. Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Copy that. Pikkasen äkki. Vittu! Noni. Aaaaaah! Mutta 4 tähden polaat, niin se on vähän. Mentiin. Tänne ikinä varmaan muuten ajanut täällä poliisi laitteen. Take me to my place, Vito. I need a fucking drink. That was fucked up, huh? Yeah. I don't want to talk about it. Just get me back to my place, would you? All right. Mä oon vanteella! Ei vittu! Uu, saatana. Tos välistä... Oh fuck, nyt mennään muuten. Jepsikäät. Se ois ollut tossa se. Fuck. Tehdään kikka kolmon. Ei vittu, eikö tää pääse pihalle mitään muuta? Tästä pääsen. Auto jää siihen, me otetaan tää. Oh fuck. Jep, ne ei huomannu mitään. Se ne huomas paljon helpommin tuo, no tietenkin ne huomaa paljon paremmin tollasen poliisiauton. Ryöstetty, mutta yleensä niinku ryöstetty auto ne huomaa helpommin kuin on vanteri. Eli nyt jos mä ajan joku poliisin lähellä ja on siitä tarpeeksi kauan, niin näkee tosta ikkunasta kyllä, että kuka mä oon, mutta jos mä menen vauhdilla ohi, niin ei sitten oo mitään. This deal was a total fucking disaster. Tell me about it. Henry's dead. We don't have Bruno's money. We killed half the Tongs. And if they think Carlo sent us, it'll mean war. We're fucked. Yeah. And if Carlo finds out we got him into this mess... What if Henry really was a rat? No fucking way. Don't even say that. Look, first let's get the money for Bruno. That'll fix at least one problem. But I'm done for today. I need a drink. I'll call you in the morning. We'll figure this shit out. All right. Okay, I'll see you later. And Vito. Be careful. Ready? Does it sound like I'm ready? You just woke me up. So get the fuck up. We don't-
for Bruno today, we're fucked. Where the hell are we gonna get our hands on 55 grand, huh? I don't know. We sure as hell ain't gonna find her laying around in bed. I got something for starters. A job from Eddie with a big payout. No shit. Yeah, I'll pick you up in a few minutes. So get dressed, grab a gun, and wait for me outside. I'll tell you more in the car. This better not be one of your brilliant ideas, Joe. Hey, I'm not in the mood. Sorry. Didn't mean to snap at you. I'm still half asleep over here. Yeah, whatever. So you in or not? Sure, why not? How long till you get here? I'm calling from the gun shop around the corner. I'll be at your place in a minute. All right, I'll wait for you out back. I'll see you soon. All right, eli meillä on päiväaikaa löytää 55 tonnia. Vai mitä vittua se sanoi? Mä en edes muistanut. Hey, what's with the fancy wheels? Eddie gave it to us just for this job. Nice, huh? You drive. My head's still pounding from last night. We're going to Greenfield. Guess you hit the sauce pretty hard too, huh? Yeah, I couldn't sleep either. Nothing a bottle of scotch couldn't fix, though. Olis kyllä kiva ollut löytää toi se Pemarin näköinen laite. Don't wreck the car. Aha. So now can you tell me what this is all about? We're just gonna drive there, pop some guy, and drive away. Should be a piece of cake. Why? Eddie said it's a favor for some family from another city. Unfinished business. He gave me this envelope with all the instructions. Said it's gotta be clean, and it's gotta be done today. Why the hell doesn't the other family just do it themselves? Eddie said they've been looking for this guy for a while, and they just found him. They're afraid that if it ain't done right away, the guy's gonna disappear again. Here's a picture of him. What'd this guy do? Says here he ratted his family out to the feds. Guy's got it coming. But wait, if he cooperated with the feds, that means he was under protection, right? What if he still is? Even if he is, we're getting paid a few grand for the job. So it's more than worth the risk. If you say so. Hey, we need every penny we can get right now, right? So after we finish this job, we'll split up and look for other work. All right. Says here they want us to give him a message before we do it. Here it is. Okay, got it. Hey, and if you see Eddie later, not a word about yesterday. We was never there. Last chink we saw was delivering egg foo young. You get it? Yeah, what do you think I am? Some kind of retard? Jury's still out on that one, pal. Just making sure you don't slip up, that's all. No niin, valot. Tosta välis mahtuu. Tee oikeastaan ainoa auto, minkä mä vielä haluaisin nähdä tässä pelissä, on just se Pemarin näköinen laite. Se on hyvä, kun nää kaiken maailman... Näitä kaiken maailman korvetteja ja tällaisia ne löytyy ja tällaisia Thunderbirdeja löytyy joka puolella. Sit se... Take it easy, I'm gonna rush. Mut sit se Pemari, sitä ei niinku... Mä en oo vielä nähny kertaakaan sitä missään muualla kuin siellä showcaseissa, mikä on tuolla Maimenun puolella. Nice, toi nopeusrajoitus nousee oikein, kun menee tällä. GTA:ssakin saisi olla kyllä tällainen nappi tollaisella speed limitterillä. Tosi hyvä. Vaikka siinä pelissä ei muutenkaan poliisit tuu mistään ylinopeudesta tai mistään perään, mutta olisi silti hienoa, jos olisi nappula nopeusrajoituksen mukaan menevä.
Ihmettä, että tuo poliisi tullut perään tosta. Mä oon niinku tuplanopeutta. Yeah. All right. Here we go then. Mr. Angelo? Yes? Mr. Salieri sends his regards. I guess it's about 6 feet tall, dark hair, Mä etin. Siinä on kyttä vieressä. Mitä helvettiä? Haluan tietää mitä tuolla. Sitten edes päässyt läpi. Mitäköhän helvettiä siellä on? Se ampuu, jos... Oi ei. Mihin se edes se menee tonne? Mikä vitun paikka toi? Tää on niin paljon alueita, missä mä en oo käynyt. Sinä tuollakin on vaikka mitä teitä, mutta tuskinpä tonne pääsee. Close. Get me to Kingston, will you? I got a car waiting there. What about the money? Hey, I almost forgot. Eddie paid me in advance, so here's your share. Holy shit, toi maisema näyttää huonolta tuolla kaukana. Ei ihan tota suunniteltu niin raskaaks kuitenkaan. Se on jännä, että jos tonne ei ikinä mennä tän pelin aikana, niin mieti, mikäköhän vitu alue se on. Se yksikin tehtävä oli silleen, että me tultiin sieltä yhdessä pihasta, kun me vietiin se vanha äijä johonkin. Tuollakin on tie. Tostakin lähtee tie, mutta tuskinpa tolle tielle pääsee. Nääkin. Mitä vitun alueet nää? Siis täällä on ihan sairaasti alueita, miten... Mennään vaihtaa auto. Täällä on ihan sairaasti niinku alueita, missä mä en oo edes käynyt tän koko pelin aikana. Ja se on osittain myös sen takia, että tässä ei silleen oo free roamia. Loppujen lopuksi. Oothan sä lähtee free roamaamaan tosta, mutta silleen jatkuvasti on joku tehtävä päällä, niin ei oikein silleen halua edes lähteä free roamaan. Also uncovered when police finally got into the restaurant was an opium den hidden underneath the joint. No doubt the reason for the disturbance. Oh, I knew there was a reason I felt a debt to those egg rolls. But nyt ollaan rajalla. DLT. I'm slamming Sammy Stevens. Tuolla pitäisi olla paljon tietä kauempaa. Tuolla jossain. Mutta se näyttää just siltä, että sinne ei todellakaan pääse. Kysymys kuuluu, minkä takia se on edes kartassa? Tai sit ne ovat tehnyt sen karttaa sen takia, että se...
ettei se näytä silleen ihmeellisen tyhmältä, että yhtäkkiä vaan alue loppuu. Good luck getting your half of the money. Come by my place when you're done. Okay. I'll see you later. No. Pitäisikö mä oikeesti alkaa nyt tettiä? Ei jumalauta. Todennäköisesti on just silleen, että kun me menen nyt tuonne Derekille, niin jotain ihmeellistä tapahtuu ja sitten taas on hirveä rytin. Joo, tämän pitäisi olla toiseksi viimeinen toi chapteri. Tässä on 15 chapteria ja nyt ollaan 14. Jotenkin mä toivon, että tää peli oikeesti tää on ollut ihan pirun hienoa tähän asti, tää tarina. Niin mä jotenkin toivon, että loppuhuipennus on oikeesti hieno, ettei se oo samanlainen kuin joissain. No niin, pelejä on aika harvassa, mutta tota niinku, tai no, sellaisia pelejä on olemassa, missä on niinku loppu on vaan meh, ei mitään ihmeä. Sitten on näitä täyspettymys loppuja, kuten Borderlands 1 oli ja sekään muussa. Borderlands 1 tulee näin nopeasti mieleen. Se todellakin jäi mieleen. Mutta tota, tuskipä tää niin, tää on maksimillaan ehkä meh. Mä toivon, että se ei todellakaan ole meh. Silleen osittain harmi, että tässä ei ole silleen niinku kunnon free roamia tässä pelissä, mutta tota, osittain tää, just tää, tän tyyppinen tää pelaaminen, että se on yksi kokonainen tarina, ettei se ole silleen, että se on kuten GTA:ssa kasa pikku missioneja, vaan tää on yksi iso missioni, niin se, että tää on erilainen, niin tää on omalla tavallaan hieno asia. Mut sit taas se olisi hyvä, jos olisi tämä ja sitten olisi se erillinen moodi siellä, että mainmenusta voisi mennä siihen erilliseen moodiin, missä tota, missä tota, sä voisi freeroamaa tässä maailmassa, silleen voisi valita, että talvi tai kesä, niinku voisi valita kaikkea. Se on harmi, että sitä ei tehty tähän. Ai niin, tää on tää saatanan jätkä taas. Minkäslaista shittia tää tulee? Hey. Vito! Hey, thanks for coming by. I knew I could count on you. What for? Frank's organizing a sit-down with the other bosses, and he took almost all my guys as bodyguards. So I don't have nobody around to handle this here job for me. Derek, these guys still don't want to work. What? Why? Because of that deadbeat you fired. Hey. Shit. Well, Vito, that other thing will have to wait. Can you help us out here with this first? What's happening? Well, this deadbeat didn't come to work for a whole week, pretending he was sick. Total bullshit. So I fired his ass. Anyway, some of his buddies are upset and they're threatening to strike. All I gotta do is show up with a few guys who look like they mean business. That'll scare them and they'll forget all about it. I give you $1,000. Are you in? All right. I ain't gonna say no to that kind of money. All right. All you need to do is stand behind me and look tough. Right, Steve? We'll see. No nyt saatana, nyt mennään näyttää niille perkeelle. Tafkaajille me vittu päälle. Saatana, nyt lähtee, saatana. Holy shit, mikä arme. Fucking guys really think who the fuck they are.
This ain't the first time I have problems with them, you know. Know how many of them there is? 3, 4, 10. How the fuck should I know? Does it matter? Oh, nah, it's just, what are we gonna do to them? All depends on how the, labor negotiations go. Just let me do all the talking. I don't need you opening your mouths and proving how stonard you are. So, what's the problem here, fellas? We want you to give Big John his job back. It's me that decides who gets hired and fired around here. And I say he's fired. All we're asking is for you to hire him back. He's got a family. He needs a job. I've made my decision. See? I told ya! Easy does it, Vinny. We want to do this peacefully. We bust our asses day in and day out for this fat fuck. And if anything ever happens to us, he'll screw us over just like he did John. Lower your voice now, young man. I don't want to hear another word about that fucking deadbeat. Who are you calling a deadbeat? A crate fell on the poor guy while he was working. For you. Broke both his damn hands. Well, that's his fucking problem, not mine. And I suggest you get back to work before somebody else's hands get broken. You goddamn bastard! You fellas are really starting to piss me off. There's no need for violence. Please, put it down. We don't want no trouble. Don't look that way to me. Right now, looks like you got big trouble, don't you? Now, if you all don't want to start looking for new jobs, you'll be back to work in the next 10 minutes. You see, Vito, all they do is bitch and moan. Vito? You're Skeletor's boy, ain't you? Your dad used to talk about you all the time. You look just like him. But what are you doing working for this bastard? After what he did to your old man? Shut your fucking mouth right now. Don't listen to him, Vito. He's full of shit. Come on, let's go. Full of shit, huh? That bastard killed your father, Vito. What? Hey, just trying to get under your skin. Derek? Hey, stop pointing that gun at me. Why don't you ask him how your dad drowned that night? We seen him take a walk with Steve. And then Steve come back alone. And all wet. Stop pointing that thing at me. What the hell happened with my father, Derek? You nuts or what? Who are you gonna trust, me or these now unemployed losers? We known each other for a long time, Vito. Think of all the things. You all wet, Steve? You dive in and try to save him? Because he wouldn't stay underwater. Keep your mouth shut! Vito, you swore an oath. I was there. Our loyalty to the family is greater than to our own families. Tell that to my mother. Should I kill him? No, not here. We'll settle things with him later. You disappoint me, Vito. You really do. I'm gonna do a hell of a lot more than disappoint you, Derek. Your dad. Not right now. I gotta get that fuck before he runs away. Time to teach that fat fuck a lesson. Vinny, where'd you get that? Doesn't matter. No need. Okay, saatana. The odds are even. Now let's teach that fat fuck a lesson. Alright. Follow me, guys. This is crazy. We shouldn't be doing this. Vito can handle himself. Some extra firepower ain't gonna hurt. Let's go, Vito. We got your back. Saatana. Se on hyvä, kun nää konekiväärit on ihan vitun epätarkkoja. No, siinä on se eka jätkä. Se saatana läskipaska. Ei vittu, se osui silti. Perkele sen takia.
Aha, tuossa mulla on tohon panoksia. No niin. Oi vittu. When we're done with you, I'm gonna feed you to the rats. Tää tulee olemaan vaikea. Ei vittu! Se on niinku... Pitäis olla ihan osua täsmälle oikein sitä. Ei saatana! Come on! Jep, ja sit se estää sen. Tänne ei pysty heittää noita. Joka on ihan hyvä asia. Vito, you're making the biggest mistake in your life. Pitäisikö mun mennä tonne ylös vai? When we're done with you, I'm gonna feed you to the rats. Oi vittu. You're gonna die here, Vito. Just like your father. Ei yhtään hyvä. Tämä saa. You know what's gonna happen when people find out about this. We could still work this out, Vito. Täytyy olla niin saatana varmaan. Tässä oli jossain sitten yksi tyyppi. What do you think of Vito? You think you could just fucking do something like this and walk away? You're fucked! Tällä puolella oli se... Tää tolla puolella oli se yksi tyyppi, mutta... Like father, like son, eh, Vito? Nois, ne heittää... Itteänsä päin niitä. You know what's gonna happen to you when people find out about this? Making the biggest mistake of your life. Täytyy vaan odottaa, että pääsee kunnolla tonne. You're gonna die here, Vito. Just like your father. Okay, tuolla. You miss your old man, Vito. Don't worry. You're gonna see him soon. Oh fuck. We could still work this out, Vito. Täytyy olla vaan niin vitun varovainen, etten kummallakaan näillä puolella oo toi. Vito, you're making the biggest mistake in your life. Nyt silleen taida olla niitä kavereitsi. Could just fucking do something like this and walk away. You're fucked. Ai saatana, se osuu tosta. When we're done with you, I'm gonna feed you to the rats. Okei, se ei todellakaan lennä tonne asti. Yes. My whole life trying not to make the same mistakes my old man did. Saatana, se vaan Then I find out I'm following his footsteps. It's good to finally know the truth though. Se vaan tarvii aivoja, saatana, tääkin tehtä. Mä en niinku silloin ekalla kerralla älynny juosta tonne alle ja sinne todellakin piti juosta. Helvetti. Joskus aiva unohtaa käyttää aivoja.
Toivottavasti täällä on se 27500. No siinä on rahaa, vittu. Whoa. Looks like I just found Derek's retirement funds. Sitä ei mitään muuta. Paljonkohan mulla on rahaa? 25900, kun... Vielä pitäisi jostain 27000, eli... Pari tonnia vielä pitäisi jostain löytää. We can take things from here. What about the cops? Yeah, they might be a problem. But anyone who saw us swear we did it in self-defense. You were never here. All right. Good luck then. Jesus, Mary and Joseph. God help you all. Toskaan tästä. Raha. Missä se murskaama oli? Tuolla. Rup shops or bring cars to Rupski. Rups, joo. Eli mun ei tarvitse tehdä niin paljon töitä kuin... Oikeesti, mutta tota... Jos nyt löytäisi jonkun tosi hieno auto. Ja mä en edes ole varma, että... Saako autoista niin hirveesti? Good afternoon, sir. Please, sir. I'd take that gun outside if I were you. No, no, come on, have a heart. We got a homicide here. Suspect is armed. Roger that. Mene. Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Vittu, jos mä nyt kuolen, saatana. 10-4. Se ei ollut hyvä idea. Mä en edes tiedä, mitä mä pystyn ryöstää kauppoja. Tossa sillä on kalliimpi auto. Sinne vaan. Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Copy that. Joku... Mä en edes muista, että kertoks tää peli mulle, miten ryöstää kauppoja. Sen mä tiedän, että asekaupat pystyy ryöstämään, mutta mä en tiedä yhtään normikaupoista. Ui saatana, ei tosta. Oi vittu. Otetaan ne nyt perään. Ja nyt mä ymmärrän, miksi muuten mafiassa on toi ajettavuus näin hyvä, kun se on. Se voi olla, että se on ensimmäiseen mafiaan liittyvä juttu, koska ekassa mafiassa, niin... siinä ajettiin kilpaa ihan niinku kilparadoilla. Vanhoilla kilpa-autoilla kilparadoilla ajettiin kilpaa. Se voi olla, että se on tullut siitä se hyvä ajettavuus juttu. Suoraan. Ei se kyllä huomioon. Tää on vähän vaan oorallisempaa, saatana! Taas pelikapsi. Ui saatu. Toivottavasti tässä saa hyvän pennin.
jos itse saa. Okei, se on ihan sama mikä auto se on, se on 435. Mitäs tää on? Voinko me tänkin pistää vaan tuohon sisään? Ettei se valita tästä mitään. Jep, se ei valita mitään tosta. Paljon mulla on nyt? Tova. No ei enää paljon. Periaatteessa ryöstää yhden kaupan ja sitten tota... Ja sitten yhden auton tuonne. Koska todennäköisesti niistä kaupan ryöstöistä saa saman verran kuin... Ottee autojen myymisestä, ellei enemmänkin. Mietin, saiskohan tosta enemmän, mutta... Ei vittu. Voisin tuon asekaupan käydä ryöstää ihan sen takia, koska mä tiedän, että ne pystyy ryöstämään. Senkin mä muistan, että jos sä ryöstät asekaupan, niin se... Omistajalla on haulikko siellä alla. Joten... Kukaan ei edes huomannu mitään. Mitä vittua? Se on praipa poliisi. Äkkiä pois paikalta. Ei, kyllä ne menee kattoo sitä. Ne ei vaan heti alkanu huutaa asiasta. Mietin, mahtuuko tää muka sinne. Jos tää ei mahu, niin sitten... Sitten mä tota... Hautan noita radion kohta. Sitten mä tota haajan normia. Wow! Fuck! Nee, eikö tossa on tollanen muoto? Mahdu. Mahtuhan se! Okei, siitä sai vaan 400. Missä Joe? Ah niin, Joel, niin. Tää on muuten hyvä, että tää auto on tässä, ettei tarvi lähteä ryöstää tuolta jostain poliisiin luota. Tästä tulee ihan varmasti joku mutkamatka siitä 50 000, vai mitä se... Joku 55 000, kun se oli. Joo, 55 000han se oli, mistä ne... Mistä nää sopi. Jos mä nyt oikein muistan, niin tossa pitäisi olla poliisia. Jes, siinä on poliisien tarrat. Tuo on niin hieno. Tässä pienet yksityiskortit. Toi on varmaan se... Hetkinen, mikä mestä? Hetkinen. Ei kun tää on muuten se, mistä se... Sillä autolla lähettiin silloin mun mielestä. Silloin se vanha jätkä lähettiin vielä. Tossa on toi pato. Jep, tonne padollekaan ei varmaan pääse. Se on vaan merkitty tohon karttaan. Jännä. Se on oikeastaan toi, että tietää, että siellä on, niin kun on
toki, että toi pato on tossa ja sitten kartassa näkyy tiet ja kaikki, niin oikein alkaa tekee mieli alkaa käyttää jotain häksejä tai jotain, jos ei sinne legitistin mukaan pääsisi, niin oikein tekee mieli käydä kattoo, mitä siellä on, mitä siellä, että todellisuudessa siellä ei varmaan mitään. Toivottavasti se Joe. Eikö niin, eihän se Joe. Mistä se Joe olisi muka saanut 27 500? Mähän sain sen helposti, kun mä vaan tapoisin yhden jätkän, mutta se saatanan mulku, mutta Joe wasn't home. At first I thought he was just running a little late, so I went to grab something to eat. Two hours later, Joe still wasn't home. It was getting dark, and I was getting worried. I had to go look for him. Maybe Joe checked in with Eddie at the Falcon. Mä arvasin, että tässä on joku ihme juttu. Maksois muuten ihan jänne. Ito jos tekisikin silleen, että kun sä saat tuon rahaa, niin lähtis vaan shoppailemaan, lähtis shoppailemaan ja sitten veis autoja ja virityksiä ja kaikki, tuhlais sen koko vitun rahan. Katsoa mitä se peli siinä vaiheessa, että onko se sitten vaan niin silleen, että joo sun pitää nyt vaan ryöstellä kauppoja ja kaikkea mahdollista, että sä saat sen rahan takaisin. Siinä voisi vähän vituttaa kyllä, jos joku lähti tekemään silleen ja luulisi, että se peli antaa sen vaan uudestaan sen rahan. Sehän se kuka vittu luulee on eri asia. Siinä oli aika kivan pinkki auto. Vito, good, you're here. You hear what happened? Well, what's going on? Henry's dead. What? The fucking chinks hacked him to death in broad daylight. Why? So you don't know anything about it? Well, Henry wanted to bring me in on some deal, but I passed. What happened? Yeah, well, Henry is, well, was stupid. He was dealing dope with the Tongs. He knew this was off limits and he got caught. Carlo let him off with a small fine and told him he'd forget about it. But the chinks double-crossed Henry and hacked him to pieces in the middle of the park. Shit. Ain't no doing business with the yellow man. But there's worse. Henry wasn't working alone. Yesterday, some guys massacred a shitload of the chinks over in Chinatown. Now they figure it must have either been us or Vinci. They already started threatening Vinci. If this don't get settled fast, we're all in deep shit. You sure you don't know nothing about it? Not a thing, Eddie, I swear. Yeah? How about Joe? Joe? Joe was with me last couple days. Well, you're lucky then. Carlo's out of town right now, but when he gets back, it ain't gonna be pretty. No shit. You better not be shitting me, Vito. Let's try Giuseppe next. He keeps his ear to the ground. Oh fuck, mä unohdin toi. Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build.
Copy that. Oh no, Dad, mulla on vieläkin noin samat vaatteet. Ah! Ja nyt ne tietää, missä autos mä oon. Shit. Täytyy vaihtaa auto. Tuolla on hieno Thunderbird. Oliks tää Thunderbird? On tää Thunderbird, kun se on tossa Thunderboltti. Hyvä, kun tässä pelissä on myös toi, on just toi autojen viritys ja näin, mutta loppujen lopuksi nyt kun tätä on pelannut, niin ei edes huomaa. Tai edes huomaa, siis ei oo sille edes käyttänyt sitä. Ei oo tullut mietittyä asiaa, että hei, meenpäs tuunaamaan autoa. Niin kuin tällä ainakin pelin lopussa. Koska nää autot vaihtuu koko ajan. Niin ja vittu, nyt se on taas vittu poliisin perässä. Niin mä unohdin, että tekee vittu tollasta. Hey, watch out! No ehkä just tällaisissa tilanteissa tätä tulisi käytetty, mutta kun ei näitäkään tilanteet ole ollut hirveästi. License plate. You, no problem. We can paint it any color you like. Take your pick. Vittu, se on 27500 nyt. Thanks, Vito. Appreciate the business. Täytyy ottaa toi poliisi tosta. Vittu, sit ei saanut mitään. Onks tää on asekauppaa, missä mä käyn ryöstää se. Jos mä menin tuulaa kaikki rahani vittu tohon tähän autoon, kun mä korjasin sen, vaihdoin kilvet ja kaikki mahdollista. Se oli oikein valmiin. Ei vittu, et sä nyt saatana! Paksi, et on just poliisi tulossa.
No, nyt ne vittu. Se oli... Se oli aivan turhaa se mun auton maalailu ja kaikki ne. Nyt mä oon saatana taas samassa tilanteessa. Shit, se oli niinku kissan kokoinen rotta. Hey Giuseppe, I'm looking for Joe Barbaro. Is he here today? Hello, Vito. Yeah, Joe came by today. Great, I've been looking for him the whole day. Did he say where he was heading? Well, no, he didn't. I don't think he knew himself. How come? Well, he was looking for a job, but before we managed to finish our conversation, a few guys came and took him away. What? Who? It was Vinci's people. They said Mr. Vinci wanted a word with him. You know where they would have went? No, lo so. Maybe to the bar, the Mona Lisa. Shit. Is there something wrong? Not sure. Let's just say we're not on the best of terms with Mr. Vinci these days. Yeah, Joe didn't look too happy. I got a bad feeling about this. I better go find out what's going on. I hope it's nothing serious. Buona fortuna, Vito. Jaa. Mä en edes muistanut tätä mestaa. No ihan turha ottaa edes tätä autoa. Tuolla on hyvä auto. Kertaa monta. Se on näköjään nää halvemmat autot on helpompii avata kuin noin kalliimmat autot. Se on just hieno ominaisuus sekin tässä. Ja siinä olisi just ollut tollain korvet. Paljon mulla sit rahaa loppuun ton verran. Kyllä mä saan sillä vaatteet tosta. Please, sir. We don't allow guns in the store. Ah. Only the finest attire for a man such as yourself. Kukaan ei huomaa yhtään mitään. Tuu se sit soitat, saata ite ajoa mua päin. Toki on kyllä kun toi huoltoasema juttu, että just huoltoasemit voi tankata autoja ja näin. Niin sekin on vaan tullut kerran vastaan tän pelin aikana, että on pitänyt tankata. Ja sekin oli se, kun mä ajoin sillä yhdellä autolla melkein varmaan 75% tosta pelistä. Et silleen, että tässä on paljon ominaisuuksia, millä loppujen lopuksi ei tee mitään. Se on hienoa, että ne on näistä. Niillä esimerkiksi just tollakin ominaisuudella, niin saisi silläkin olisi tekemistä, jos olisi joku free roam järjestelmä.